opettaja kertoi meille näistä ja sitten myöhemmin opettaja kysyi, että lähtisinkö mukaan tämmöiseen. Totta kai oli mukana. Ennen kaikkea tärkeä asia on se, että täältä saa niin paljon kokemusta työelämää varten. Lähdetään nyt treenaillaan tässä joulukuun kerran viikkoon ainakin ja katsotaan miten semifinaalit menee ja sitten tietenkin jos siellä menestyy hyvin ja pääsee sinne SM-finaaleihin, niin sitten ehkä jo aletaan miettimään tarkemmin, että olisiko mitali tavoitteena vai ei. Savolaisethan on ihan mukavia. Kierroiksi meitä väitetään ja kuulemma jos jotakin juttelee meidän kanssa, niin kuuntelijalle siirtyy sitten vastuu, mutta vaikea sitä on itse sanoa, kun on niin tottunut jo tähän. Eli mehän eletään täällä Savossa kauniin järvimaiseman keskellä ja kyllä minulla se vaikuttaa paikallisiin asukkaisiin ihmisiinkin se, että kun me eletään täällä rauhallisessa luonnossa, niin ihmiset on paljon positiivisempia ja elämän myönteisempiä. Löytyy paljon nuoria, koska tässä on opiskelumahdollisuuksia yliopisto, ammattikorkea tai opisto tai sitten lukio, eri aloja. Semifinaali on siinä mielessä tärkeä, että se kuitenkin valmistaa kilpailuihin tietyllä tavalla, että yleensäkään sitä kilpailukokemusta ei aikaisemmin ole ja paljon vaan niitä harjoituksia, että kattelee vanhoja kisatöitä edellisiltä vuosilta. Vahvin puoli mulla on tuo laatutus, koska sitä mä oon tehnyt niin paljon enempi. Ja sitten tuossa muurauksessa ehkä se heikoin puoli on, että just ne mitat on se, mikä vaatii todella paljon tarkkuutta. Ja mitä nyt aikaisemmilta vuosilta on nähnyt niitä kilpailijoita, niin on sillä paljon taitavia tekijöitä, että haastetta on varmasti. Siellä oli aika mielenkiintoista, koska minä ihmettelen, miten nuori henkilö voi esimerkiksi rakentaa joku pieni rakennus, joku sauna esimerkiksi. Mutta se oli tehty ihan kuin ammattilainen. No kyllä mä itseni jos työnantajana ajattelisin, että mulle tulisi 2 työntekijää. Toinen olisi hyvin tietysti koulussa käynyt, perusammattikoulututkinnon. Toinen on sitten samalla lailla perustutkinnon suorittanut, mutta on vielä lisäksi osallistunut ainakin 1 kerran taiteilijakilpailuihin. Niin se vähän pistää pohtimaan, että mitä tuossa toisessa työntekijässä on enemmän. Sillä on merkitys ja tietysti niin kuin meidän tapauksessa, niin jos on koneista ja on ollut taiteilijakisoissa hyvin menestynyt siellä, niin totta kai sillä on merkitys. Kyllä se taiteilijakisan käynyt todennäköisesti niin paikan vie, että siinä on niin kuin osoitus, että on ollut niin kuin aiheesta kiinnostunut. Siellä on kuitenkin melko tasavertaisia tekijöitä, että varmasti iso osa noista kilpailuista ratkaistaan sitten kuitenkin siellä henkisellä puolella, että luottaa siihen omaan osaamiseensa ja tekee parhaansa silleen, että siinä nyt on myöhäistä enää sitten kisapäivänä muuta tehdä, että täytyy vaan olla rauhallinen ja tehdä se paras suoritus. Tervetuloa Kuopioon. Tärkeintä ei ole se voittaminen, vaan se hyvä tekeminen ja reilu meininki. Tätä vasta on hyvä laitella se alivarvi. Laita vaan sinne toi kokonainen tiili, niin se auttaa sitä pysymään hyvin pystyssä sitten. Tää onkin aika hauska laittaa, kun tulee
mustaa sekä keltaista tuonne alle. Se on aika hyvä.